groove and make the moves tight. Cause when you move it like you do it, everything feels nice. And when you groove it like you love it, you will know it's right. There's only one way to do it, so just listen up. I will show you how to groove and make the moves tight. Cause when you FFS:n poikia, eli teemme temppuja rullaloistimella. Eli me harrastetaan tämmöistä vähän erikoista lajia nimeltään freestyle slalom, ja meidän olisi tarkoitus nyt täällä messuilla sitten tämän 3 päivän aikana niin näyttää ihmisille, että mitä tää nyt on. Ja ehkä mahdollisesti niin saada jokunen jäsenkin mukaan tähän touhuun. Tai ainakin kokeilemaan. Se on hyvä, kun tässä kuuluu toinen. Joo, ja meillä meillä on semmoinen tarkoitus tässä meidän hommassa, että me halutaan saada ihmiset liikkumaan. Ja meidän mielestä rullaluistelu on siellä tosi hyvä muoto ja totta kai meidän laji vielä parempi, niin sitä pujotteluhomma. Tuo taustalta itse asiassa näettekin, pyörii tuossa screenillä toi meidän video, että minkälaista veivausta se tulee sitten olemaan. Vähän taustaa, meitä on 3 harrastajaa Suomessa. Eli toisin sanoen, että jos me 3 lopetettaisiin tää laji, niin todennäköisesti tää niin sanotusti loppuisi Suomesta, kuihtuisi. No niin, sukupuolta. Eipä saleta nyt. Joo, tosiaankin. Eli meillä on tässä, me ollaan tehty tämmönen 3 minuutin setti teitä varten ihan. Ja meillä ei ole, sanotaan näin, että meillä ei ole kypäröitä eikä suojia, mutta suositeltavaa on, että niitä käytettäisiin. Meillä on vähän me ollaan tämmöisiä luupäitä, niin me ei nyt käytetä niitä. Ja ei mitään, Janne, jos sulle ei ole muuta, niin... No sen verran tosiaan varmaan porukka ihmettelee, mitä ihmeen välineitä tähän sitten tarvitsee. Ja todellakin tarvitaan näitä pieniä tötteröitä, mitä me kutsutaan koneiksi. Ja sitten tarvitaan tämmöiset luistimet, jossa tämä kisko on sitten normaalia pikkasen aavistuksen lyhyempi. Ja sitten renkaat on edessä ja takana pienemmät. Se mahdollistaa siis sen, vähän niin kuin samalla kuin hokkareilla on semmoinen pyöreä terä, että se on niin kuin pikkasen banaani, niin luistin kääntyy silloin herkemmin ja sitä on helpompi ohjata. Ja missään nimessä jarrupalat ei sovi tähän lajiin. Vaikka se hölmältä kuulostaakin, niin ei jarrupaloja nimittäin. Silloin tulee kaatumisia ja muuta. Me ollaan tosiaan sovellettu pikkasen, tehty tätä lajia enemmän tämmöiseksi lavalajiksi. Että me pystytään tällä lavalla sitä esittämään ja on vähän mietitty, miltä se näyttäisi sitten yleisösilmiin. Että tuolla sitten kun kesällä mennään kaupungilla, niin siellä sitten mennään vähän enemmän vauhdilla ja vähän erilaisia juttuja. Mutta nyt on panostettu näyttävyyteen. Ja kesällä meidän voi pongata ehkä Sokoksen pääoviedeltä Mannerheimin tieltä ja sitten Espalta. Siellä me ollaan aika usein kesäisiä. Kaivopuisto myös. Ja noita videoita näkee www.fffss.fi. Sieltä löytyy myös tietoa tästä meidän poppoosta ja lajista. Ja sitten YouTubesta löytyy vielä helpommin, jos ei halua koneelle ladata noita videoita. Mutta hei, nyt on jaariteltu jo varmaan 10 minuuttia, niin nyt pistetään homma käyntiin, eikä vaan puhuta. Tää lähti taas käsistään meidän touhu. Niinhän se on. Ei mitään. Nauttikaa! Thank you.
Joo, tosiaan kiitos kaikille. Ja lämpi tulee. Alusta aika tahmeen, niin sen takia näytti vähän sellaiset ehkä tahmeelta toi meno, mutta kyllä meitä voi tulla tuonne sitten katsoa, että ihan hyvin tää meni nyt. Kiitti vaan. Nice, and when you groove it like you love it, you will know it's right. Do what I said, now just move it. Nice, and when you groove it like you love it, you will know it's right.